Niin, siinä on Strengthburgin kyljessä ensimmäinen suomalainen olympiavoittaja, painija Werner Weckmann. Onko tässä sitten kaksi seuraavaa olympiavoittajaa? Niin, no miksei, on siinä ainakin yksi Werneri niin keskellä ja pari tuota alemman luokan mestaria sivuilla, joo. Niin tästähän on, siihenhän on vielä pari porrasta meillä. Kyllä. Voidaan sitten... Mutta vuoden päästä se nähdään. Niin voidaan laittaa etiketit uusiksi niin, sitten, niin, että pääsette siihen Werneriin molemmin puolelle. Joo, Werneri viimeinen vuosi alkaa. Joo.